Nyt siirrymme ajassa taaksepäin aina 60-luvun alkuun, jolloin nyrkkeily oli Suomessa paljon suositumpaa kuin nykyisin. Ja yksi suurimmista mestareista oli Olli Mäki, Euroopan mestari niin amatöörinä kuin ammattilaisenakin. Svullin ja Tullin riitojen takia Olli Mäki ei osallistunut vuoden 1960 olympialaisiin Roomassa, mutta sen sijaan hän pääsi ottelemaan ammattilaisten maailmanmestaruudesta. Tämä historiallinen ottelu käytiin Helsingin olympiastadionilla elokuussa 1962. Promoottori Eelis Ask osasi haistaa rahan ja ehkäpä juuri tästä syystä Olli Mäki joutui haistelemaan kanveesin pintaa tuona kyseisenä otteluna. Olli Mäki on viime aikoina antanut kuulla itsestään monenlaista uutta. Hän on mennyt kihloihin ja ehtinyt jo kerran katsella tähtitaivastakin kehässä liiaksi itsensä laihduttaneena, niin kuin mies itse tapauksen jälkeenpäin on analysoinut. Tämä paikka on tämmöinen Epanan harjoitussali, missä mikä on Kirkkumon nyrkkeilykerhon talkoilla tekemä sali. Että täällä mä oon toiminut tässä nyrkkeilykerhossani vuodesta 1973 saakka ja täällä on yritetty nyrkkeilytoimintaa pitää yllä ja toisinaan vähän paremmalla ja toisinaan vähän huonommalla menestyksellä. No enhän minä enää oikeastaan matsannut, mutta niin kun mä oon julistanut itteni salin mestariksi, niin mä en koskaan enää ottele sitten niiden kanssa. Tai oikeastaan paljon tänä päivänä, että kun kyllä mä oon tänä vuonnakin vielä otellut, mutta onhan se, mutta se on sitä leikkiä. Ja gongi on kumahtanut. Ensimmäinen ottelu ammattinyrkkeilyn maailmanmestaruudesta Pohjoismaissa on alkanut. Eelis oli kuullut jossain ilmeisesti, että Devi Moore tulee tänne Eurooppaan ja se olisi halukas ottelemaan jotain haasteja vastaan vapaaehtoisesti puolustusmestaruutta. Ja sitten Eelis sai sellaisen idean, että nyt järjestetään Suomessa tämä ja se sai tuon ruotsisen kapaalin siihen mukaan. Ja kyllähän se aika rohkea yritys oli, koska 90 sitä vanhaa miljoonaa sehän David Morris siitä sai sitten ottelusta ja mä sain sitten kai sen sitten 1% vai mitä mä sain, musta hyvin tarkkaan sitä summaa. Kun Eelis mulle soitti silloin, se oli 11. päivä heinäkuuta silloin 62 soitti mulle ja että mä sanoin, että en kuule Eelis, minä pääsen 5-7, mä olin ihan varma siitä, että mun painot ei meni jalasti, niin Eelis sanoi mulle, että tuu tänne Helsinkiin, niin katsotaan sun painos täällä. Ja minä sitten matkustin Helsinkiin ja mä olin ollut täällä Helsingissä harjoittelemassa viikon verran, niin alkoi ilmestymään kadulle semmoinen vakaatti, että Eelis Askin emmeottelu Mäki ja David Moore ottelu. Tai siinä järjestä Moore tietenkin ensin ja sitten minä, mutta ei sillä ollut mitään sopimus, tehtiin edellisenä iltana. Siis 16. päivä illalla tehtiin sopimus siitä ottelusta vasta. Jälkeenpäin sille voi hymyillä. Mutta ei silloin oikein. Posket oli kuopalla ja painot oli erittäin tiukka. Siinä on vielä semmoinen juttu, että niin kuin mullekin, kun mä sen painon sain 57 kilon sarjaa, niin kun mä olin aamulla käynyt puntarissa, niin musta tuntui, että ottelu on nyt ohi, että mä oon tämän voittanut tämän ottelun joku. Ei ollut enää mitään jännitystä, kun oli paino mennyt. Se oli semmoinen juttu, että kun ajatellaan, että mulla oli 6 vuotta. 6 vuotta takaperin viimeisessä oli ollut niin kevyt. Ensimmäisen päivän saapumisensa jälkeen mestarit lepäsivät. Muuttuihan yöpäiväksi Los Angelesin ja Helsingin välillä. Lämpöasteissakin on eroa, sillä Suomen kesä on tavallista viileämpi. Mutta ammattinyrkkeilijällä ei ole aikaa veltostua eikä antautua alttiiksi hotellikuolemalle, joka urheilijalle joskus saattaa sattua. Siispä vaan tutkimaan harjoitusmahdollisuuksia. Vieraat saapuvat Kumpulaan verryttelemään, lauantai-iltapäivä aurinko paistaa ja valpas ihailijajoukko ottaa tilaisuudesta vaarin. Eli katton tapaa tuttuja, suomalaiset palaavat jo harjoituksista. Se oli aivan hyvä paikka, semmoinen siellä yleisö edes halusikin sitä, että siellä pitää olla aina yleisöä mukana, että kaverit ottelee paremmin harjoitusotteluita, kun on joku katsomassa. Ja kyllä se sinänsä on oikeassa, että kukaan ei aina itseänsä hakata paljon, jos toiset katsoo, mutta että siellä jokainen yrittää tosissaan. Että kyllä se aika paljon piti paikkaansakin. Toinen erä alkaa suomalaisittain sangen valoisan tunnelman vallitessa. Ollilla ei ole mitään vaikeuksia, taitaa tuo mestari olla vain tavallinen nyrkkeilijä. Mutta sitä ei David Moore ole.
Hänen ilmeensä ei enää ole iloinen ja vapaa. Kasvot ovat saaneet päättäväisen muodon. Kyseessä on mestaruuteni. Miksi siis odottelen? Töihin vaan. Arvoisat katsojat, selostan nyt teille, mitä kehässä tulee tapahtumaan noin minuutin kuluttua, voidaksenne silloin keskittäytyä täydellisesti ratkaisun silmän räpäyksiin. Olli Mäki tekee kehässä virheen, josta muodostuu hänen kohtalonsa. Vastustajan harhauttavan vasemman käden valaiskun jälkeen hän pudottaa suojauksensa alas. Davy Moore huomaa sen, mutta varmistaa vielä asian. Miehet kiertävät kehää, Moore seuraa valppaana varjona koko ajan. Sen jälkeen on haastajan hetki lyövä, ottelun ratkaisu tapahtuu. Moore harhauttaa taas vasemmallaan ja silmäntäpäystä myöhemmin pamahtaa hänen teräksen luja oikea yliolan koukkunsa mäen ohimoon. Haastaja putoaa ensi kerran eläessään lattian tyrmäysiskun satuttamana. Ottelussa ei ole pakollista 8 laskua ja Olli pyrkii huumautuneena pystyyn kehätuomarin lavun laskun ollessa vasta 6. Moore on salamana uudelleen hänen kimpussaan, oikea koukku taas samaan kohtaan, nyt luku 3 ja Mäki vielä 3. kerran kanveesiin. Näette kuinka hän nousee pystyyn, tajuamatta että saisi levätä lattialla vielä hetken. Haastaja on täydellisesti sekaisin. Moore pakottaa uhrinsa nurkkaan ja antaa armottoman koukkusarjansa puhua. Mäki tulee vielä kerran kehän keskelle, mutta on jo niin avuttomassa tilassa, että kokenut kehätuomari Baani Ross katkaisee ottelun välttääkseen murhenäytelmää. Kyllä, mä olin semmoinen taktiikka, mä ihan nyt jälkeenpäin tuntuu aika, se tuntuu semmoista nurinkuriselta ja järkyttävältä taktiikalta, kun mulle kaikki sanoi, että no ainakaan Olli ei tyrmätä. Kaikki oli sitä ihan varma. Ja niin minäkin ajattelin, että kun mä en ole koskaan lattisella käynyt, mä ajattelin, että onhan se nyt jumala, että tommonen yksi negripoika minua lyösi lattia. No ei se ollut mikään, mä kuvittelin, että mä laskin, kun Neymar otteli siis hirveän pää pystyssä ja mun oli taktiikkanakin oikeastaan, että mä vetasin sitä tuohon kurkun päähän oikein kovasti oikealla suoralla. Ja kyllä mä siinä vekaerässä sen pääsin, mutta kun mulla oli semmonen ottelussa semmoinen tunne heti, kun ne tunnelmat alkaa miettimään tarkkaan, että kun ensi kertaa oli tommosella, tai olihan mä ollut isolla arenalla aikaisemminkin, mutta olihan mulla kokemusta, mutta kuitenkin niin kun, se oli kuitenkin maailmestaruusottelu ja yleisökin oli jonkun verran ja tommonen foorumi aika tavalla sinänsä outo, niin sitten kun eka erä alkoi, niin Moorelle yhden kerran vasemman suoraan, niin mulla heti jalat tutisi, mä ajattelin, että jätkä on heikossa kunnossa. Kyllä silloin jo tunsi, että ei tarvitse paljon lyödä, kun sitten se oli sen toisessa erässä, se oli oikein suoraan tullut otsaan ja mä kaaduin vielä taaksepäin ja sen jälkeen niin kyllä mä käysin tajusin, mitä tapahtuu. Kehän olisi pystynyt, mä panin kädet ylös ja Moore kun löi tuohon käteen vaan, niin mä taas lattia ja pari kertaa se tapahtui, niin tämä Parneo Rosta, mä entinen välisarjan maailmestari, oli kehätuomarina, hän keskeytti ottelun siinä ja ei katso sitä, että niin roikutusta olisi, ei se enää oikeastaan minun saanut semmoisia osumia, mutta se keskeytettiin ja se oli musta aivan oikein. Ja joskus tuli vähän pikkusen harmittikin, kun ajattelin, että kun mä sen tässä ottelin aika paljon ja enimmäkseen voitin, niin tuota nyt näyttää koko ajan. Kuten tunnettua, pidettiin Mäkeä vahvimpana miehenä lähetettäväksi Rooman olympialaisiin, mutta urheiluliittojemme eripuraisuus jätätti miehen rannalle. Se oli silloin vuonna 60, kun, tai oikeastaan vuonna 59, kun oli nämä yhteistyösopimukset TUL:n ja SVO:n välillä, niin ne olivat siihen aikaan TUL:lle niin epäoikeudenmukaiset ja TUL halusi saada parempia sopimuksia yhteistoimintaan ja TUL aikanaan sanoi irti nämä sopimukset ja yhteistyösopimukset ja näitä ei sitten uusittu niille ehdoille eikä saatu neuvotteluratkaisua aikaan ja silloin TUL oli irti kansainvälisestä kilpailutoiminnasta, koska yksi liitto saa olla vain valtioita kohden edustaa kansainvälisessä liitossa Suomea. Se vaan ehkä kulminoitui minuun aika tarkasti tämä tilanne, koska silloin jäi monta muuta hyvää urheilijaa pois myöskin olympialaisista. Että minä ollut ilmeisesti ainut, vaan minun kohdalla sitä nyt sitten tuotiin vaan esiin. Että mä olen sitä mieltä, että siitä jäi niin monta muuta hyvää urheilijaa pois Roomasta kuin mitä minä olin. Muun muassa edellisten kisojen pronssimitalimies Taisto Kangasniemi raskaansarjan painija jäi pois. Ja Annu Rantakari, hyvä voimistelija, että kyllä siinä aika monta muuta jäi pois, ettei se pelkästään ollut minun kohdistuva. Enkä mennä katso sitä, että
että mä, kun sanottiin aikana, että TUL uhrasi Olli Mäen, niin kyllä minulle sanoi TUL:n silloinen puheenjohtaja Pekka Marttinen, että sinä teet oman ratkaisun ja kyllä minä olisin voinut tehdä oman ratkaisun siinä, että kyllä mulla on se. Mä tykkäsin vaan silloin, että se on niin väärin, niin se oli. Hyvitystä mä sain siinä, että mä voitin sitten ammattilaisena ollessa voitin tämän 57 kilon sarjan olympiavoittajan Franco Musson voitin sitten ammattilaisena. Se oli oikeastaan 3 palkintopallia olevaa kaikki nyrkkeilijät semmoisia, jotka mä olin aikaisemmin voittanut. Että se oli semmoinen vähän niin kuin mairitteleva tapaus. Yleisesti uskotaan, että Mäki on ammatiltaan leipuri. Kameramiehemme tavoittivat Ollin Kokkolassa, kuitenkin omassa verstaassaan, mopedin korjauspuuhissa, joten tämä siviiliammatti lienee lähinnä totuutta. Promoottori Eelis Aski ilmestyi kuvaruutuun Kokkolassa suojattiaan haastattelemaan. Olisi kuulemma taas tiedossa jokin ulkomaan keikka. Mäki on nyt noussut kevyt sarjalaiseksi, ja kuten muistetaan, ensimmäinen yhteenotto Ranskan mestaria Fernando Lieta vastaan päättyi tasapeliin. Mä ainakin pidän suurimpana saavutuksena sitä, että mä oon suhtko terve, pystyn ihmisten kanssa keskustelemaan ja olemaan, että se on mun oikeastaan suuri saavutus. Mä en noita urheilusaavutuksia sillä tavalla laske, koska ne on semmoisia kunnian katovaista.